Joo, kuinkahan moni tietää Johan A.F. Gram, kuopiolainen elokuvaohjaaja, jonka filosofinen ajattelu oli välillä aika erikoista. Eli oli hulluus ja nerous. Ja mikä on hulluuden ja nerouden välimuoto? Se on juoppo. Minua voi sanoa hulluksi. Minä en siitä ole mitenkään pahoillani. Mutta mennään nyt tähän asiaan, että kun Suomihan joskus äänesti EU:sta ja Esko Aho oli viemässä tätä Suomeen EU:hun. Ja EUn kautta on tullut monenlaisia ongelmia. On näitä pakotteiden kautta tulleita ongelmia ja sanktioiden kautta tulleita ongelmia. Ja miten helpolla Suomen kansa on lähtenyt tähän EUhun. Se, että saadaan henkilökortti, jonka kanssa me pystytään seiloamaan ihan ympäri Eurooppaa. Niin helpolla meidät myytiin. Mutta mitä nyt tapahtuu? Venäjä polttaa tuolla maakaasua sen minkä kerkii ja kymmeniä miljoonia eestä. Ja mihinkä se vaikuttaa? Se on saksalaista putkeen. Saksan putke, sieltä on pistänyt rälläkällä poikki ja pistää tulleen koko homma, että varmasti saa enempi kiristystä EUn kautta. Se Venäjä tietää, millä lailla pystytään kiristämään, niin se on tämän EUn kautta saadaan kiristettyä monenlaisia asioita. Minä olin aikoinaan vastaan tätä EUta ja minun tunne vahvistuu vain päivä päivältä, että mihinkä tämä EU on viemässä. Kaikki ongelmat on aina kriisiongelmia. Miettikää. Oli Kreikka, nyt on Italia. Koko ajan pitää vaan ehtiä EUn kautta rahaa. Koko ajan vaan enempi ja enempi. Ja Venäjä kiristää mitä erikoisimmalla tavoilla EUta. Se haluaa vaan niin sanotusti kyykkyyn EU. Se nyt tällä, se sitä ei kiinnosta pätkiäkään, se pistää vaikka sen ykköskaasuputken kiinni ja pistää vaikka tulleen senkin. Ja sitten nämä sähköhinnat on kaikki on rinnastettu näihin Euroboriin. 12 kuukauden Eurobori on Euroopassa rinnastettu näihin korkoihin. Kaikkiin korkoihin. Eli meillä on hirveän kova korko-ongelma koko ajan loppujen lopuksi. Silloin kun me oltiin markassa, niin meillä oli niin sanottu kelluva korko. Ja se kelluva korko oli paljon vakkaampi loppujen lopuksi kuin tämä nykyaikainen korkojärjestelmä. Me ollaan sidonnaisia kaikkiin asioihin, mitä EU:ssa tapahtuu. Niin kaikki nämä on kriisien kautta tulleita ongelmatilanteita. Joku voi sanoa, että se euron tuo marka-aikaan rupesi korko nousemaan, mutta kun miettikääpä sitä, että kun EU-aikaan Paavo Lipponen, mitä Paavo Lipponen lähti ajamaan takko. Näitä roskapankkeja, Uniperi-hommat, Fortumin jutut, niin näitä lähti Paavo Lipponen ajamaan. Monia monia vuosia sitten. Ja Paavo Lipposesta ei ole puhunut kukkaan. Kaikki herkes hiljaa. Ei kukkaan ole puhunut Esko Ahosta eikä Paavo Lipposesta yhtään mitään. Ja nyt on tullut tuo Tarja Halosen rooli on nyt tuotu taas pikkusen esille.
millä lailla Tarja Halonen oli näissä... Niin, nythän minä hokasin, nythän minä tajusin yhden asian. Että onko Paavo Lipposen lippalakki vielä Vladimir Putinin pöydällä? Mitenkä paljon se hoiti suhteita sinne Venäjälle? Että onko lippalakki jäänyt vielä sinne Venäjän Vladimir Putinin pöydälle? Ja millä lailla Tarja Halonen on tiennyt näistä kuvioista jo aikoja sitten, kun se oli presidentti? Että millä lailla se oli kytköksissä näihin Venäjäkuvioihin ja kun koko ajan ollaan sitä aggressiota, sitä, muistakaa se aggressio, se voimakas aggressio. Niin että itse suomalaiset edes tajuvatkaan, että mitä kaikkea tyhmiä juttuja ollaan äänestetty monta vuotta sitten. Monia asioita on tehty väärin jo monia vuosia sitten, kun on jotkut tietyt henkilöt ja tietyt tahot on näitä aiheuttanut. Ja sitten syytetään, että se Vladimir Putinin on ongelma, mutta kun se ongelma on suomalaisissa ja EU:ssa, yksinkertaisesti. EU:n kautta tullaan roskapankit, sun muut, niinhän Lotsikki on sanonut, että joka leikki on ryhtynyt, niin leikin pitää maksokki. Niinhän se mennä normaalimaailmassakin, kun jos minä otan velekkoa ja jos minulla ei ole maksukykyä, niin minä mä ulosottoon. Ne niinhän se on valtiossakin. Jos ei ole maksukykyä, niin se mennä ulosottoon. Ja siitähän tämä valtion velekakki koostuu koko ajan. Miettii, kun 64 miljardia on valtion velka, 30, tuo, tarkoitin, anteeksi, nyt puhuin väärin, 64 miljardia on valtion budjetti. 37 miljardia on valtion velka ja Uniperin kautta tullaan. Nyt on 12 miljardia Fortumin velka siihen päälle ja sitten otetaan vielä lisää, niin se on mitä taloustieteilijät on ennustaneet näitä, joita oikeasti kannattaisi kuunnella, niin se on 20-25 miljardia. Ja 64 miljardia on budjetti. Ja jos me mennään kaikki ihan tappiin, että saadaan kulutettua se 64 miljardia poikkeen, niin millä me kustannetta ennen elämää yhtään mihinkään? Ei yhtään millään. Ja mihinkä tämä ongelmat on jo lähtenyt monia kymmeniä vuosia sitten. Nyt vaan tämä sota, onneksi tuli tämä sota. Siis tämä sotahan on aukaissut ihmisten silmiä ja nämä ongelmat tullaan sotan myötä esille. Niin kuin minä olen aika monellekin ihmiselle sanonut, että sota puhdistaa ihmisten ajatuksen, ihmisten mielen. Se raakuus, kylmyys, julmuus, kaikki älyttömyys mitä on, niin ihminen oppii arvostamaan rakkautta. Sitä läheisyyttä. Sota puhdistaa ihmisen mielen yksinkertaisesti. Ja sodassa on hyviä asioita, ne just, että ihmisen silmät rupeaa aukeamaan. Ja sen takia minä toivonkin, että tämä hyvinvointi, tämmöinen hyvän olon tunne niin kuin häviäisi ihmisiltä, koska nyt ollaan liian voimakkaasti siinä hyvän olon tunteessa. Täällä ei ole, Euroopassa ei ole sotta, Eurooppa ei tule sotta. Ei koskaan. Se oli sitä yltiöpäistä positiivista ajattelua. Pitäisi ajatella realistisesti. Sitä pitäisi miettiä enemmän kuin sitä yltiöpäistä positiivista ajattelua.
Mutta kun suuri osa tästä valtaväestö kansasta on just sitä yltiöpäistä ajattelua, että ajatellaan kaikki positiivisesti. Ei ajatella niitä, koska ne ei halua, niitä ei kiinnosta, ne ei halua tuntea sitä negatiivista tunnetta. Sota puhdistaa ihmisen mielen. Se raakkuus, kylmyys, julmuus, älyttömyys, se puhdistaa ajatusmaailmoja niin paljon, että ihmiset oppii elämään ja arvostamaan niitä oikeita asioita sitten loppujen lopuksi. Nyt minä uskallan väittää ja sanoa, että Ukrainassa arvostetaan niitä rakkauden tunteita paljon enempi kuin sitä sotaa. Nämä on tuolla YouTube-kanavoita ja TikTok-kanavoita seurannut, niin siellä kyllä ruvetaan jo puhumaan semmosesta, kyllä tästä aletaan olla jo ihan pikkusen hiljaa, niin kuin pikkuhiljaa ollaan, niin kuin, että mitenkä tämä sota saataisiin loppumaan, että mitenkä se saadaan hiljaiseksi. Koko ajan kuolaava ihmisiä, ihmisien perään ja mitenkä pitkään, minkälaisia ongelmia ihmiselle pitää tulla, että ihminen älyvää. Kun tämä nykyinen maailmantila, kun nyt ajatellaan kaikkia kapinoita rupeaa tulemaan jossain vaiheessa enempi ja enempi, niin tästä tullaan tämmöinen globaalinen sota. Ei ole tämmöinen maailmojen sota, mutta globaalinen sota. Eli siellä ihmiset on niin katkeria kaikille käytännössä, että ihmiset jo niin kuin on toisille hyvin äkäissä ja aggressiossa ja vaikka missä. Eikä edes tajuta, että mitä on edes tapahtumassa maailmassa. Siellähän on jo, miettikää jos Kiinan akselilla rupeaa tapahtumaan ongelmia, niin sittenhän me vasta ongelmissa ollaankin. Miettikää, kun Kiinassahan on tällä hetkellä hirveän voimakas helleaalto. Niin voimakas, että ei ole ikinä edes ollut niin kova helleaalto, mutta siitä ei puhuta yhtään. Siitä helleaallosta. Minkälaisia ongelmia se tuottaa tänne Eurooppaan? Se helleaalto, mutta mulla on siihen pieniä ajatusjuttuja, mitä se on, että on tämmöisiä kaikkia kemikaalisia aseita, mitä pystytään käyttämään, niin Venäjällekin esimerkiksi ja Yhdysvalloilla on kemikaalisia aseita, niin niillä tietynlaisilla kemikaalisilla aseilla pystyttäisiin suomaan ilmatilan muutoksia. Saadaan otsonikerrokseen semmoinen tietynlainen muutos. Ja niitä pystyttää niitä kemikaalisia aseita käyttämään sinne otsonikerrokseen. Minä olen aika varma, että siellä on jommankumman maan tämmöiset kemikaaliset toiminnat, millä ne pystyttää otsonikerrosta niin kuin häirihtämään. Että saadaan vaikutettua niin kuin sieltäkin kautta sitten tiettyihin intresseihin. Se ei ole ensimmäinen kerta, että maailmassa käytetään. Onko yhtään sottoa? Minäpä kysyn teiltä nyt. Onko yhtään sotaa, mikä on ollut rehellinen? Rehellinen sota. Onko yhtään sotaa ollut? Siellä rupeaa kasvamaan semmosia mustan pörssin juttuja, vaikka jos vaikka minkälaista. Siellä tapahtuu paljon asioita, mitä ei edes kerrotakaan tälle suurelle maailmalle. Nämä kemikaaliset aseet, niin ne on erittäin vakavia aseita. Niistä ei vaan ihmiset tiedä, miten, millä lailla kemikaalisilla aseilla pystytään vaikuttamaan ympäristöön. Ja sen takia ihan
sen takia vihreätkin nyt vuottaa tästä vihreästä siirtymästä, että pitäisi saada fossiiliset polttoaineet mahdollisimman alas. Koska näitä asioita ohjataan tämmöisillä kemikaalisilla aseilla. Jos jo yhtään on kemistiä joukossa katsojissa, jotka kemiasta tietää asioita, että mitkä kemiassa johtaa mihinkin niin, ja mitkä vaikuttaa milläkin lailla, niin ne ymmärtää, mitä minä tarkoitan. Että ja biologiset aseet on sitten taas eri asia. Miettikää, kun Venäjällä ja Yhdysvalloilla on ainuita maita, joilla on mustaa ruttoa. Miettikää, jos ne aktivoivat sen mustan ruton, mikä tuhoaisi Euroopasta 1/3. Laboratoriossa on mustaa ruttoa, mutta se ei ole semmoisessa muodossa, että se ei olisi aktiivinen se musta rutto. Miettikää, jos semmoinen asia pääsee väärin käsiin. Väärällä lailla niitä käytettäisiin, niitä hommia. Siellä on paljonkin semmoisia biologisissa asseissa, semmoisia biologisia juttuja, mitä suuren maailman tietoisuudessa ei edes ole. Ja tämä kemia, kemiaaliset, se kattaa monenlaisia, se ei ole pelkästään, että hermokaasuja pistetään jonkun sotilasporukan päälle. No sillä pystytään vaikuttamaan tuonne ihan jopa, että jos halutaan, että tuo jonkunlaista happosadetta. Yhdysvalloissa, mikähän se oli se yksi maa-osa, missä oli erittäin merkillisiä kuolemia, mitä tapahtui, niin siellä oli tämmöinen käytetty, mitähän se oli se hermokaasumyrkky, mikä aiheutti tämmöisen happosat. Niin sanotusti semmoisen myrkyllisen sateen. Sitä jo Yhdysvalloissa käyttäneet. Se ei tarvitse kummassia kemiallistia olla, kun ymmärtää nämä kemialliset asiat. Mutta en minä ruppa sen enempää nyt saarnaamaan kuin tämmöisiä pikkujuttuja, mutta morjens!